Ja nyt ollaan taas ilmoilla, eli seuraava Tähtilive lähetys on käynnistynyt. Vieressä on Esko Valtaoja ja tässä on hänen kirjansa. Puhumme siitä hetken kuluttua. Mutta tämän lähetyksen tärkein funktio on kuitenkin se, että Eskolle voi esittää kysymyksiä. Äsken kun olimme tuolla lavalla puhumassa tästä kirjasta taas kerran, niin aikaa ei ollut kysymyksille, mutta nyt niille on. Anne on tuossa vieressä tietokoneen kanssa. Hän valitsee näistä valtavista kysymysmääristä varmaankin kaikkein kiinnostavimmat ja parhaat, joten ei muuta kuin nyt vaan siihen alas, joko tähän YouTuben keskustelupalstalle siihen alas kysymyksiä kirjoittamaan, tai vaikkapa Twitterin kautta. Hashtag on Tähtilive tai Tahtilive, kuinka vain haluattekin. Mutta nyt tiedonjanon pariin. Kuinka tällainen kirja tuli nyt tehtyä? No niin kuin kaikki muut kirjat, ihan niin kuin hajamielisyyden puuskassa, että kun Markku Sarimaa tuolta Ursasta aina välillä niin kuin kyseli, että no, tämän jotakin vielä voisi tehdä ja niin edelleen. Ja sitten mietittiin, oltiin tässä 1,5 vuotta sitten Palma de Pyyssä, istuttiin sitten iltaa. Ja onko se joku ravintola vai? On, kaikki Betrifolk tietää sen, kun tuolla Laajasalossa. Niin, mutta kaikki et on seilori. En ole, mutta saattaa olla myös joku, joka katselee ohjelmaamme. Kyllä, juu, siellä on siis Työväen Pursissa, siellä on ravintola, joka perustettiin Helsingin olympialaisia varten, ja se ei ole muuttunut mihinkään 70 vuodessa. Okei, niin olitte siellä? Olimme siellä sitten kauniina iltana ja katselimme purjeveneitä, ja sitten mietittiin, kun toi juniori Tänkäsen Tommi oli jo päättänyt kirjoittaa mustista aukoista, niin se sitten raakattiin pois mun mahdollisista ajatuksista. Ja sitten tuli tämä tämmöinen niin kuin tiedepäiväkirja vuoden mittaan, niin kuin tämä, että otetaanpa se sitten tilalle. Niin tosiaan siis tämän kirjan idea on yksinkertaisuudessaan se, että sä olet lukenut Nature-lehteä, siis Nature-tiedelehteä, kuuluisaa brittiläistä tiedelehteä, vuoden ajan ja kirjoitit siitä ylös sitten kaikkia ajatuksia. Ja ajatus on tosiaan niin kuin laukannut aika tavalla jopa kauaksi näistä alkuperäisistä artikkeleista, koska siinä on tällainen niin kuin ajatusvirta sitten mennyt eteenpäin. Mutta sun suhteesi Natureen alkaa jo hyvin kaukaa. Kauanko olet lukenut Naturea ja miksi valitsit juuri Naturein sen sijaan, että olisi vaikka Science tai New Scientist tai Tiedelehti tai jotain muuta tällaisia? No siis New Scientist ja Tiedelehti ovat niin kuin ihan eri kategoria, koska ne on tarkoitettu suurelle yleisölle. Sen sijaan niin kuin nämä varsinaiset ammattilehdet, joissa julkaistaan sitten tutkijat ja alkuperäisiä artikkeleita, eli se on se, missä tiede todella tehdään ja tapahtuu. Että filosofithan on kiistelleet, että mikä on tiedettä tieteen määritelmästä vuosisadasta toiseen. Ja mulla on niin hyvin yksinkertainen määritelmä, että jos se on julkaistu ammattilaisten tiedelehdessä, niin silloin se on tiedettä. Joo. Se ei vielä tarkoita, että se on totta, mutta se tarkoittaa, että se on niin julkaistu, se on ennakkoarvioitu, punnittu, havaittu riittävän oikeaksi tai ainakaan niin vääräksi, että se on syytä julkaista. Ja sitten se julkaistaan tiedelehdessä, ja tiedelehden, niin kuin kaikilla muillakin on omat kategoriansa siellä äärimmäisellä huipulla ovat sitten tämmöiset muutamat, mainitsit tämä amerikkalainen Science, joka on tämän eurooppalaisen Nature-lehden vastine. Niin, jenkkivastine. Eli jos siellä julkaistaan, niin se on melkein sillä lailla, että voit olla varmaan aika tukevasta apurahasta jopa virasta. Ne on ihan taitaa Suomen valtiokin katsoo juuri nämä muutama huippulehti, Nature ja Science, niistä saa papukajamerkkejä ja tulee sitten yliopistolle lisää rahaa, jos joku yliopiston tutkija on onnistunut sinne saamaan artikkelinsa. Aivan. Ja Nature ja Science myös on kiinnostavia sen takia, että siinä on kaikkia tieteenaloja. Eli kun sinä olet kirjoittanut esimerkiksi tutkimuksen galakseista ja tähtitieteellisistä asioista muutenkin, niin ne menevät näihin niin kuin alan lehtiin, mutta Nature julkaisee kaikkea. Kyllä, se on tietysti, jos mä olisin ottanut oman alan, niin se olisi ollut ykkönen astrofysiikan journal tai eurooppainen astronomia ja astrofysiikka, mutta se olisi ollut vain pelkkää tähtitiedettä sitten. Mutta Nature tosiaan sanotaan, että jos on niin kova juttu, että ajattelet, että sitä kannattaa edes yrittää tarjota tämmöiseen Nature- tai Science-lehteen, niin siinä on jo aikamoinen kynnys. Ei ole monta kertaa elämässä ollut semmoisia, että olisi sitten edes yritetty Naturein tai Scienceen. Muutaman kerran on päästy, mutta se on todella se huippu, että kyllä. Sinne kiipeäminen on ihan eri juttu kuin tuonne saanalle kapuaminen, mitä sitten niin kuin me tutkijat tehdään noin niin kuin
arkipäiväisesti tieteessä. Ja tosiaan sä kerrot tässä hyvin konkreettisesti sitä, että mitenkä näitä tutkimuksia, julkaisuja tehdään, kuinka tutkimusta tehdään, ja se on olennainen osa tätä. Mutta mennään takaisin tähän prosessiin. Siis vuoden päivät, jokainen kuukausi sä kirjoitit, että mitä kiinnostavaa on löytynyt Nature-lehdestä. Normaalisti, jos tavallinen kirjailija menee julkaisijan kustantajan luokse ja ehdottaa, että mäpä nyt luen tiedelehtiä ja teen niistä sitten pieniä juttuja joka kuukausi, niin hänethän naudetaan ulos siellä. Mutta tässä tapauksessa tosiaan, niin kuin te Markus Harimaan kanssa, joka varmaan tuolla pyörii jossain taustalla, niin te niin kuin lähditte työstämään tätä eteenpäin. Mutta tämä varmaankin onnistuu vain siksi, että Ursa on Ursa ja sinä olet sinä. Luultavasti joo. Että kyllähän mä sen verran kuitenkin tässä Ursalle rahaakin tuonut tässä vuosikymmenien mittaan näillä kirjoillani, että ei se Markku räpätä silmäänkään. Mä aloitan, vaikka mistä tahansa ehdottaisin sille, jos se vaan jotenkin mahtuu. Tämä Ursahan säätiö, jolla on määritelty, että mitä se saa julkaista. Tilleksen pelin Tepo Svenska. Valitettavasti on joo Ursa, koska se on nimenomaan suomenkielisen kansainvälistymisen. Joo, kyllä. Että se on, mutta että jos se vaan mahtuu siihen, niin kyllä se Markulle taatusti kelpaa. En tiedä, mua on nyt 4 eri kustantajaa houkutellut kirjoittaa muistelmia, tai että joku haastattelisi tekisi muistelmaa. On kohteliaasti kieltäytynyt, pitää ensin antaa asianosaisten kuolla pois. Mutta että kyllä mä nyt varmaan sitten Markku nekin julkaisee Ursalla, että kyllähän tämä vähän on niin kuin sinne kansanvalistukseen. Siis tämähän nyt ei ole mikään muistelma, mutta sä hyvin paljon kerrot tässä myös omasta elämästäsi ja otat niin kuin tällaisia kiinnekohtia, alkaen vaimoista päätyen sitten niin kuin matkoihin jossain Landcruiserin takapenkillä. Eikö sua koskaan ikään kuin epäilytä laittaa niin paljon omaa itseäsi kiinni kirjoihin? Siis tämähän ei ole poikkeus siinä mielessä. Alkaen ensimmäisestä kirjasta sä olet niin kuin hyvin selvästi sinä, joka kerrot tarinaa oman historiasi kautta. No se on se mun tyyli, josta mä en näköjään pääse eroon. Ja niin kuin mä oon monesti sanonut, että mä kirjoitan sellaisia kirjoja, joita mä olisin halunnut ja haluan edelleenkin itse lukea. Ja mä tykkään tämmöisestä henkilökohtaisesta tyylistä, joka on, sanotaan, että se on suomalaisessa tietokirjallisuudessa niin ollut aika outo laji, mutta maailmanlaista on harrastettu maailman sivuun. Mun esimerkkejä on ollut juuri tämmöiset hyvin henkilökohtaiset tiede-esseet ja muut, jossa vähän menee siellä tieteen, historiaan, muistelmien rajamailla, jossa sekoitetaan sitten ihan iloisesti vaikkapa kovaa tutkimusta ja taidetta toisiinsa. Niin, kuten tässäkin. Tietysti. Niin, joo, että mua niin kuin kiehtoo semmoisen, että tämä kirjakin on just sillä lailla sitten, että se todella on päiväkirja. Mä olisin voinut kirjoittaa aivan yhtä hyvin, tämä on nyt tämmöinen, mä ajattelin, että olisi ollut hyvä ollut luontopäiväkirja Nature, koska on Nature-päiväkirja, mutta se ei just tänne aukea suomeksi. Mä olisin yhtä hyvin voinut kulkea periaatteessa niin kuin luonnossa vuoden ja kirjoittaa joka kuukausi, että rakas päiväkirja, tänään orava kakki päälleni. Tästä tulikin mieleeni, että nyt sen sijaan kaikki pitää sisällään näitä atomeita. Niin, taikka mitä mulla on nyt tullut omituisia asioita mieleen. Nyt mä oon sen sijaan Nature-lehdessä nähnyt jonkun artikkelin vaikkapa erikoisnumero päänsärryn tutkimuksesta, josta mä sinällään tiedä juuri mitään, mutta se sattuu silloin, kun se sattuu. Ja siitä mulla sitten juolahtaa mieleen jotakin, että mistä on saanut alkunsa sanonta, että ei tänä iltana kulta mulla särkee päätä. Ja niin. Siitä on mielestäni ajatus lähtee jonnekin. Tämä aivan hyvin voisin, jos minulla olisi päiväkirjaa pitäisi, niin voisin päiväkirjaani kirjoittaa. Minnekäs tämä nyt ajatukset johtikaan? Tämä on ihan samaa. Tässä on vain sitten luonnon sijasta Nature-lehti. Kyllä. Mikä on näistä tarinoista, joita kerrot tässä näin, sellainen, joka jäi niin kuin mieleen? Minkä kanssa oli eniten työtä? Koska kerrot itsekin tässä näin, että olet ottanut myös sellaisia tutkimuksia, joita et tunne oikein hyvin, että on täytynyt googlettaa, tilata kirjoja jopa ja tutustua asiaan tarkemmin. Onko joku tarina, joka jäi mieleen, joka on vaikea? Joo, kyllä tässä nimen oli se idea, niin kuin sanotaan, jos mä olen siellä luonnossa kulkenut vuoden, niin enhän minä sitä samaa lenkkipolku olisi. Niin 12 kuukautta voisi koettanut hakeutua joihinkin muihin paikkoihin. Ja ei, kyllä täällä varmaan se haastava voi olla, mitä täytyy ihan täältä luntata. Siis ALSS ja FTDssä haplovajeisen C9 ORF 72 ARF GAP-kompleksin rakenne.
Mä ymmärsin tästä rakennesanan ja kompleksisanan ja ja-sanan silloin, kun mä tämän luin, että mitä hittoa toikin nyt sitten oikein on. Ja lopulta se päätyi otsikkoon jopa. Joo, no se on niin kuin esimerkki just siitä, että tiede silloin, kun sitä tehdään sitä oikeaa tiedettä, että niin kuin moni kuvittelee, että tiedettä on se, kun Stephen Hawking sanoo jotakin, tai YouTubesta löytyy video tai muu, ei se ole tiedettä. Ei ole tiedettä myöskään se, mitä minä kirjoitan kirjoissani. Hämmästyttävän moni kuvittelee, että tämä on se, mitä mä työkseni tein silloin, kun mulle vielä palkkaa maksettiin. Aivan. Professorina olosta. Tiedettä ei ole myöskään se, mitä vaikkapa Tähdet ja avaruus tai Tiedelehti julkaisee, vaan tiedettä on ihan juuri se kaikkein se kovin tylsin ydin, että ammattilaiset julkaisee ammattikielellä ammattilehdessä juttuja, joita ei niin kuin tavallinen kuolevainen ikinä viitsisi lukea. Ja niillä on tietty formula, että se on nyt kirjoitettu samaan tapaan. Joo, mä sitäkin tuossa kuvailen, että se on semmoinen oikeastaan vähän naurettava, että esimerkiksi niin kuin ei saa sanoa, että minä. Että se on ihan liian persoonista. Tämä puhuu niin kuin monikossa, että me. Niin, vaikka on yksittäinen tutkija, niin hän on kuten kuningatar. Joo, me passiivia niin edelleen, että niin kuin mä tuossa kerron, niin siellä on yksi sellainen kuuluisa juttu, kun yksi hyvä tutkija kirjoitti artikkeli, jossa hän käytti sitten me-muotoa. Että hän oli pakko käyttää me-muotoa, ja sitten hän totesi, kun hän vain yksinään kirjoittaa, niin hän voi käyttää me-muotoa, mutta sitten hän pisti sen kissansa toiseksi kirjoittajaksi. FRC Villard sitten. Kyllä, joo. Tämän kirjan nimi on Tiedon jano, ja se kuvaa myös sitä, että sä itse selvästikin, tietysti tuntien, mutta myös kirjasta päätellen, niin janoat uutta tietoa, että mihin tahansa sä katsot ja mihin tahansa kosket, niin se ikään kuin avaa uuden kysymysten tulvan, johon täytyy paneutua. Onko näin? Kyllä, se on joskus melkein riesäksi saakka, kun pitää melkein keskellä yötä herään ja tulee joku ajatus mieleen. Ja nyt sitten kun on tämä netti, mikä on aivan mahtava tiedonhankintakanava, jos tietää, mikä on tietoa ja erottaa sen epätiedosta. Kyllä. Niin on pakko sitten mennä sieltä googlaan ja katsoa. Se voi olla ihan vaikka joku 60-luvulla väärin ymmärretty laulun sanat, taikka mikä se nyt olikaan se yhden tyypin nimi, tai kuka näytteli naispääosaa jossain elokuvassa. Ja mitä nyt sitten se olikaan se mangaanin jalostamisessa, se prosessin yksityiskohdat ja ihan kaikki tämmöinen. Enimmäkseen ihan, voi sanoa, että hyödytön pikku sälsä ja useimmille muille kuin mulle itselleni täysin tylsä ja muu. Se on sitä samanlaista. Mulla on uteliaisuus yksi niitä suuria polttoaineita, minä pidän itseni huvittuneena. Joku toina on taidetta, joku kolmas työkseen lukee kaunokirjallisuutta ja pitää vielä kenties kirjallisuusblogiakin. Joku ei voi missata yhtään ainoata jotakin Englannin jalkapalloliigaotteluta tai mitä niitä onkaan. Mulla nyt sattuu olemaan tämä uteliaisuus sitten. Eikö se ole rasittavaa? Siis mä en ala lähimainkaan vertaamaan itseäni sinuun, sä olet niin kuin omalla tasolla tuolla, mutta minusta on joskus ärsyttävää, kun aina tulee mieleen jotain uusia kysymyksiä ja sitä täytyy niin kuin selvitellä tähän tapaan. Olisi niin kiva, kun joskus voisi vaan pistää aivot pois päältä. No ei mulla ole oikein semmoista ongelmaa, että tietenkin se on sillä lailla, että kun mä ajattelen tämän mun kirjojen kirjoittaminen, niin kuin mä aina sanoin, että mä en ole mikään kirjailija, mä en tee tätä työkseni, niin mulla ei ole mikään pakko kirjoittaa, että se on niin kuin huvittelua samalla tavalla kuin kaikki tiedonhankinta, että se on mulla aina joka viikko edelleen, kun mä nautin, niin että nyt tuli lopultakin Nature postiluukusta, että Suomen posti vaivautui vielä kerran jopa Britanniasta saakka kuljettaa jotain. Tosin se kestää 3 viikkoa nykyisin, mutta anyway. Niin se tulee, käytätkö nettiversiota muuten lankaan? En tietenkään. Herra Sebaot ei hyväksy mitään e-kirjaa ja muita. Ihan teillekin kaikille siellä. Ja lopettakaa tämä somettaminen. Minkä ei lukekaan kirjaa. No siis tämän jälkeen voi lukea kirjoja. Ja tämän jälkeen tietysti. Kyllä. Mutta et sitten kun se neitsio tulee, mä heittäydyn siihen sohvalle mukavaa asentoa. Mitäs ihmeellistä maailmankaikkeudessa onkaan nyt saatu selville viimeisen viikon aikana. Niin se on semmoinen ihan puhdas nautinto. Yhtä puhdas kuin jonkun hyvän mallasviskin hörppääminen tai jonkun todella aivottoman lauantai-illan englantilaisen dekkarisarjan katsominen televisiosta ja muuta. Että ei sitten, en mä sitä juuri kaipaa pois, mutta tietenkin mä teen sitten myöskin monia muita asioita. Ja sitten mulla oli viime syksyyn saakka, niin mulla oli yksi Suomen suurimmista amerikkalaisten supersarjakuvien kokoelmista. Mä 70-luvun alusta keräsin niitä. Täydelliset hämähäkkimiehet, ex-miehet, muut vastaavat. Kauan ennen kuin niistä tuli tämmöistä superjulkiksia näitä elokuvia, kulttikamaa elokuvien vuoksi, niin kyllä mä aina keksin jotain muutakin. Onko ne nyt lähteneet pois vai? No, täälläkin taitaa olla se antikka, joka sitten ne osti. Mä sinne
tein sitten diiliä. Piti, että... piti tehdä tilaa muille kirjoille. No, ja... ne oli ollut varmaan jo parikymmentä vuotta ennen kuin se pahvilaatikossa, vaan siirtyvät niin, vintiltä kyllä. vintille. Eli ne eivät olleet aktiivikäytössä? Ei, kun meillä on ne kaikki kirjat ja taide kotona, niin oli jo pitkä aika sitten täytyy luopua, että nyt ei enää sarjakuvia voi pitää esillä. Ja sillä sitten pitäisi mennä ja alkaa niitä identtisiä laatikkoja sieltä kaivaa, että missä nyt on se, jossa hämähäkkimies ja magneetto taistelevat, niin... Kyllä. Joku niin sitten, sitten raskaasti huokaista. Joo, joku vuosi sitten muutitte, niin äsken kerroit, että kuinka monta kirjaa sulla on kirjastossa? No, kyllä se varmaan tällä vuosikymmenellä menee 10 000 rikki. Mä nyt en ole laskenut ole, ja mä niitä joskus 30 vuotta sitten koitin alkaa luetteloimaan, kun silloin mä pääsin yli 3 000. Niin on siis tällä vauhdilla tietysti, kun tässäkin kirjassa mä en laskenut, kuinka monta kirjaa kerroit tilanneesi pelkästään tämän kirjan tekemisen niin, aikana. Joo, tämä on yksi syy, miksi mä niitä kirjoja kirjoitan, koska se on hyvä tekosyy. Ei ole niin huono omatunto, kun ostaa lisää kirjoja. Aivan, kyllä. Ja tämä muuten on kiva kirja sen takia, että tässä on erittäin hyvä viiteluettelo. Eli paitsi nämä artikkelit ovat täällä, niin myös kirjallisuutta. Eli pieni sirkama niistä kirjoista, jota hyllyssäsi on ja jota suosittelet. Eli aivan mainiota. Mun käy vaan sääliksi perikunta tässä, että alkaa sitäkin jo ajattelemaan, että mitä ihmettä se perikunta tekee. Sun täytyy tehdä sen antipariaatin kanssa. No enimmäkseen niin omituisista asioista. Mitä omituisempia asioista on varmemmin, se löytyy mun hyllystä. Ei niitä kukaan halua, ei niitä antikakkaa ostaa. Muut varaavat etukäteen hautapaikkaa, niin sä voi tehdä antikvariaatin kanssa jo sitten diilin etukäteen. Niin, taikka mitä olisi semmoinen mahtava kirjarovio, jossa sitten poltettaisiin. Niin, ei, siinä on vähän tulee väärä ei, idea. Ei, se muita ajatuksia tulee. Kyllä. Onko meille tullut kysymyksiä, Anne? Ei yhtään kysymystä. No siinä tapauksessa mä voisin kysyä sitä, että tämä on nyt kirja numero 14. Mikä on 15? Ei pienentäkään aavistusta. En mä nyt, kun ne, tosiaan kun ei ole pakko kirjoittaa, en ole kirjailija, ei ole mitään luomisen tuskaa, ei ole mitään semmoista, nyt pitää saada joka syksy markkinoille uusi kirja ja niin edelleen. Toisaalta ei ole mitään rimakauhuakaan sitten. Niin, mulla on alun perin oli, että mä niin kuin suunnilleen 3 vuoden välein yhden varsinaisen kirjan kirjoitin. Nyt on vähän tullut turhankin tiheessä tässä sitten muutamana. Eihän sitten ole kuin 2 vuotta, kun tuli edellinen kirja ja siinä välissä oli vielä sitten toiselle kustantajalle keskustelukirja. Piispa Pihkalan kanssa. Josta on tullut paljon täällä niin kuin kiitoksia myös. Joo, pyydettiin niin, välittämään. Ja kyllä mä nyt ajattelin, että kyllä mä tässä on ainakin vuoden pari henkäs, että ei ole pienintäkään ideaa, että mistä sen seuraavan kirjoittaisi. Myöskin tuntuu, että mä en enää keksikään mitään, mutta katsotaan. Eikö ole mitään ajatuksia? Siis... Kaikkia hyviä ajatuksia ja ehdotuksia otetaan vastaan sinne vaan kotikatsomoihin. Kyllä, kyllä. Tässä tapauksessa, jos meille ei ole tullut kysymyksiä, niin mä sanoisin vain, että suuret kiitokset tästä. Kiitoksia. Ja suosittelen erittäin lämpimästi kirjan lukemista, en vain sen takia, että olemme täällä Ursan osastolla, vaan ihan muutenkin. Tämä on erittäin mainio kirja. Ja myöskin sen vuoksi, että mulla on edelleenkin asuntolannasta loput maksamatta. Säälikää vanhaa miestä sinne ja ostakaa kirja. Yksi kysymys muuten. Niin joo, kyllä. Että niin kun... Aivan, mikä oli kysymys? Mikä on kysymys, johon et ole löytänyt kirjoista vastausta? Aha, hyvä kysymys. Tämä on vähän semmoinen, kun minulta aina kysytään, johon en ole löytänyt mitään vastausta, joka on muille kelpaisi, että mikä on elämän tarkoitus. Kun aina joku niin kuin harhautuneesti kuvittelee, että minä olen jollakin lailla viisas ja tietävä, ja minulta tulee jotain hyvin syvällistä ulos, vaikka nyt tämäkin kirja osoittaa enemmän. Se on vain, että minä höpötän itsekseni, en kadunkulmissa vaan läppäriä äärellä. Joo. Niin kyllä se on se, että mikä on elämän tarkoitus. Ja sitten odottaa, että tulisi joku viisas ja fiksu ja syvällinen vuosituhansien kaikki tieto ja ajattelu tiivistymänä yhteen kultajyvään. Mutta kyllä sieltä paremminkin tulee pieni singulariteetti musta aukko, että en mä nyt tiedä. Koittaa elää ihmisiksi ja juoda välillä vähän mallasviskiä. Pitää hauskaa. Mutta ei se kelpaa oikein kenellekään sitten elämän syvimmäksi tarkoitukseksi. Ei kelvannut myöskään tälle mun keskustelukumppanille Juha Pihkalalle. Me taitettiin sitten. Mitä peissä. Hän sanoi sitten? Vai no, sopiko paljastaa? Sanotaan, että se menee liian pitkäksi, mutta kun mä tykkäsin, että elämän tarkoitus on eläminen, eikä sitä sen kummempaa numeroa tarvitse tehdä, niin Juhan mielestä se oli vähän niin kuin riman alta menemistä. Liian helppo vastaus. Liian helppo vastaus ja pinnallinen, ja luultavasti hän on siinä ihan oikeassa. Mm. Tuliko muuta? Ei, itse asiassa ei pistetä vielä poikki, koska tietysti yksi asia, mikä tässä tuli mieleen, on se, että tuolla takana on Ursa 100 logo, joka tarkoittaa sitä, että Ursa
juhlii tänä vuonna 100-vuotista historiaansa. Olet ollut Ursan puheenjohtaja, olet ollut paljon mukana Ursan toiminnassa muutenkin. Ja olen myöskin saanut potkut Ursan jäsenyydestä maksamattomia jäsenmaksujen vuoksi. Milloin? Joskus 70-luvun alussa olen mennyt opiskelemaan, eikä kerta kaikkiaan rahoja riittänyt mihinkään, kun piti ostaa kirjoja ja äänilevyjä. Aivan. Mutta sen jälkeen tämä on varmaan annettu anteeksi ja olet taas jäsen. Mitä sanot 100-vuotiaalle Ursalle? Mikä on Ursan merkitys tässä laajassa tieteen kirjossa maassa? No kyllähän se on ihan kosminen, koska nythän ilahduttavasti, niin kuin näkee täälläkin, niin on tällainen vähän kovempaa tiedettä. Ei pelkästään perhoissa historian kirjoja kumpiakaan mitenkään väheksymättä, mutta tämmöisiä niin kuin luonnontieteitä ja vastaavaa, populaaria, mukavaa. Mutta kyllä se Ursa oli hyvin pitkälle se päänavaaja. Ja tähtitieteessähän ei ollut muuta kuin ne harvat Ursan kirjat, tähtitiedettä harrastajille, 1, 2, 3 tähtitieteen harrastajan kirja, Tähtien ja galaksien maailman, tämä oli muutamat ensimmäiset siinä niin kuin 60-70-luvulla. Että silloin 70-luvulla, kun sut potkittiin pois Ursasta, niin olisitko silloin voinut kuvitella, että Ursa on nykyisin tällainen, näin iso ja etabloitunut yhdistys Suomessa? En, kyllä. Kyllähän se olisi aivan hämmästyttävää se kasvu tuossa. Niin kuin sen hitaan tasaisen kasvun tai paikallaolon jälkeen, että silloin se laskettiin niin kuin sadoissa se jäsenmäärä. Ja oliko nyt, että Ursa kustanti suunnilleen yhden kirjan vuosikymmenessä. Joo. Niin kyllä se on sitten ollut aivan uskomaton tämä nousu. Ja että täytyy vaan niin kuin antaa näille kaikille Ursan porukoille, joista useimmat ovat vielä täällä sitten hengissä ja töissäkin, niin täys kunnia siihen. Esimerkiksi ihan pakko mainita erikseen. Markku on tietenkin aivan uskomattoman työn tehnyt tässä kaikessa muussakin, tässä kustannustoiminnassa, mutta sitten Tähdet ja avaruuslehti ja Marko Pekkola siellä päätoimittajana, että siitä on tullut, voi melkein yhtään valehtelematta sanoa, maailman upein tähtitieteen harrastaja, yleisölehti. Kyllä, ehdottomasti joo. Markot oli käymässä kuulossa aamupäivällä, mutta ei ole nyt, mutta pointsit sinne Markollekin. Oikeastaan tässäpä tämä. Onko sulla jotain viisaita orakelimaisia sanoja tähän loppuun vielä? Eikö mä jo sovittaa tätä viisauspätä ylittää? Niin, mutta se oli elämäntarkoituksesta, mutta näin niin kuin yleisesti ottaen. No se mun ainoa mun toinen viisautta, niin se mikä, että lopettakaa tämä sometus ja lukekaa kirja, niin se tuli jo, mutta toistohan on kaiken oppimisen äiti. No sit painetaan nappulaa tuolta kylmässä kulmassa. Kiitoksia ja palaamme asiaan myöhemmin tänään vielä. Ei Eskon kanssa, mutta täällä on muita kivoja vieraita.